Moikka! Mun nimi on Janne Vikki. Oon Tunnemielisiä Oy:ssä töissä ja puhun tällä lyhyellä videolla nyt teille, että miten vanhemman roolissa voit tukea alakoululaisen tunnesäätelyä. Mä oon aika lyhyesti tähän nyt maininnut 5 erilaista kohtaa ja jos haluat lisätietoa, niin voit esimerkiksi niin kuin ihan googlettaa tämä tunnesäätelytermi, niin sieltä löytyy jo aika paljon esimerkiksi YouTubesta materiaalia. Mutta lähdetään liikkeelle siitä, että vanhempana kaikkein tärkein tehtävänä, kun mietit lapsen tunnesäätelyä, on se, että ne peruspalikat siellä alhaalla olisi kunnossa. Eli käytännössä me lähdetään siitä, että arkirytmi, siihen on ihan vuorokausirytmi, siellä on kouluun menemiset, siellä on harrastukset, kaikki muu, se olisi suhteellisen säännöllistä siellä. Me puhutaan ammattikielellä tunnehaavoittuvuustekijöistä, eli käytännössä sellaista tekijöistä, mitkä vaikuttaa siihen, että tunteet esimerkiksi heilahtelee niin kuin enemmän tai vähemmän siellä. Ja nämä ei koske pelkästään lapsia, vaan nämä koskee niin kuin myöskin meitä ihan kaikenikäisiä. Seuraava kohta, nukkuminen. Eli me tiedetään jo aika paljon siitä, että sanotaanko, että ihan minimissään 8 tuntia on se, mitä lapsen pitäisi pystyä nukkumaan yöllä. Mielellään vähän enemmän, ja sitten kun mennään tuonne jo niin kuin alakoulussakin 5-6-luokalle, siellä alkaa jo monella murrosikä puskeen päälle, niin siellä se tuntimäärä voi olla jo lähempänä 10 kuin 8. Syöminen. Milloin viimeksi olet itse ollut tilanteessa, että verensokerit on ollut sen verran matalalla, että sitten on tullut kiukuteltua niin kuin monenlaisista asioista. Niin samalla tavalla, ehkä vielä tarkemmin lapsilla, säännöllinen ruokailurytmi on yksi tekijä, mikä vaikuttaa paljon siihen, että miten paljon ne tunteet heilahtelee, miten paljon siellä on voimakkaita tunteita, mitkä sitten ohjaa käyttäytymistä väärään suuntaan. Liikkuminen. Kannattaa aina pysähtyä sen äärelle, että miten ihminen on oikeasti rakennettu. Onko meidät rakennettu sillä tavalla, että me ollaan niin kuin parhaimmillaan, kun me maataan päiväsohvalla katsoen Netflixiä, vai se, että me käytetään meidän kehoa oikeasti siihen, mihin se on tarkoitettu. Se ehkä ohjaa sinua, kun mietit myöskin sen oman lapsesi liikkumista ja tekemistä. Meillä on yllättävän paljon jo lapsia, joille liikkuminen on sillä mallilla, että he eivät kykene esimerkiksi istumaan luonnollisessa asennossa tai menemään syväkyykkyyn. Ja ne on ehkä huolestuttavia asioita. Ruutuajasta luet paljon. Olet kuullut monessa, ehkä tulee niin kuin jo korvista sitä, että kuinka paljon niin kuin ruudulla voi olla ja niin edelleen. Mä ajattelen silleen, että kaikkein tärkeintä ei ole se tuntimäärä, vaikka siitäkin on jo dataa. Siitä on jo dataa esimerkiksi PISA-tutkimusten tuloksista, että 3 tuntia on aika lailla semmoinen niin kuin kriittinen raja vuorokaudessa. Eli sen yli kun mennään, niin alkaa esimerkiksi keskittymiskyky niin kuin heikkenemään ja se alkaa vaikeuttaa tunnesäätelyäkin. Mutta mä pidän enemmän tärkeämpänä sitä, että se olisi niin kuin se ruutuaika tasapainossa sen kaiken muun elämän kanssa. Ja siellä toisella puolella on liikuntaa, siellä on niin kuin yhdessä vietettyä aikaa, kavereiden kanssa vietettyä aikaa, kaikkea muuta. Eli keskity ehkä siihen tasapainoon enemmän kuin tuijottaa sitä ruutuaikaa tiukasti. Ihmissuhteet. Semmoinen lapsi, joka kykenee niin kuin olemaan ihmisten kanssa tekemisissä, se haluaa lähteä kavereiden kanssa tekemään, potkimaan palloa, mitä ikinä tehdäänkin, niin se pärjää tässä maailmassa paljon paremmin kuin sellainen, joka esimerkiksi hoitaa pelkästään ruudun värityksellä. Meissä on semmoinen peilineuronijärjestelmä, joka aktivoituu suhteessa toisiin ihmisiin, tunteet tarttuu meihin ja niin edelleen. Ja semmoinen lapsi, joka hoitaa esimerkiksi ruutujen välityksellä näitä ihmissuhteita, niin hänellä samalla tavalla se peilineuronijärjestelmä ei pysy ikään kuin hengissä, ja sitten alkaakin tuntumaan siltä, että on ihmisten kanssa vähän hankala olla. Ja sitten jos on vielä luonteessa ehkä taipumusta siihen suuntaan, että ihmisten kanssa vähän jännitetään olla, niin mitä enemmän sitten aletaan välttelemään ihmisiä, niin esimerkiksi luokassa oleminen voi olla tosi haastavaa tätä myöten. Toinen kohta, hyväksyvä läsnäolo. Jos mä näistä valitsisin vain yhden asian, toki nuo äskeiset on tosi tärkeitä, niin mä painottaisin tätä hyväksyvää läsnäoloa. Se tarkoittaa käytännössä sitä, että se, että sä oot sen lapsen saavutettavissa, se, että kun lapsi tarvii sua,
niin silloin sä olet jossain siinä hollilla. Se ei tarkoita sitä, että sun pitäisi joka ikinen päivä tuntitolkulla jotenkin viettää aikaa sen lapsen kanssa. Omienkin lasten kohdalla on varmasti päiviä, jossa ei tule jokaista lasta kohti niin kuin välttämättä montaakaan minuuttia semmoista kahdenkeskeistä aikaa. Ja eikä sitä aina tarvita, koska sitä tulee myös kaikkialta muualla, jos niitä ihmisiä siinä on ympärillä. Mutta se, että sä oot kiinnostunut sun lapsen elämästä, sä jaksat joka päivä kysyä, miten se koulu meni ja miten harrastukset ja miltä tuntuu olla niin kuin missäkin tilanteessa ja niin edelleen. Niin ne kaikki on tärkeitä osoituksia sille lapselle, että hän on merkityksellinen, niin kuin hän saa hyväksyntää, sä oot kiinnostunut hänen asioistaan. Se on semmoinen, en lähde selittämään kauhean pitkästi tällä nyt lyhyellä videolla siitä, mutta sillä on semmoinen merkitys, että jos se jää pois, lapsi syystä tai toisesta kokee, että hän ei tule hyväksytyksi. Hän ei tule nähdyksi, kuulluksi, rakastetuksi, välitetyksi ja niin edelleen. Niin siinä on semmoinen vaara, että hän lähtee hakemaan sitä jostain muualta sitä hyväksyntää. Ja silloin voidaankin lähteä niin kuin semmoisiin piireihin, missä se hyväksyntä tuleekin niin kuin vähän väärällä tavalla. Yhdessä vietetty aika on semmoinen, mihin kannattaa panostaa, on se sitten ruokailu tai joku muu tekeminen, mutta mä enemmän silti painotan niin kuin saatavilla oloa. Eli se, että silloin kun se lapsi tarvitsee meitä, niin hän tietää, että me ollaan siinä olemassa. Viimeinen kohta ehkä, mitä tästä sanon, on se, että jos sulla on sellainen lapsi, joka niin kuin, hän on tottunut saamaan sitä hyväksyntää, tottunut aiheuttaa ylpeyttä vanhemmille suoritusten kautta. On se sitten koulu, harrastukset, soittaminen, mikä tahansa sellainen, niin kannattaa muistaa, että lapsi, joka on tottunut saamaan hyväksyntää lähinnä suoritusten kautta, niin se itsetunto on niin hyvä kuin edellinen suoritus on. Eli se ei olekaan kauhean pysyvä käsitys itsestä, vaan se enemmän liittyy siihen edelliseen suoritukseen. Ja mä väitän, että sitten viimeistään kun mennään sinne murrosiän puolelle, niin alkaa tulemaan ongelmia. 3. kohta. Esimerkkinä toimiminen. Sä voit kysyä itseltäsi, että odotatko lapseltasi enemmän kuin mihin itse pystyt? Ja jos näin on, niin kannattaa pysähtyä tämän äärelle. Nimittäin se, mitä sä sanot, ei ole niin merkityksellistä kuin se, että mitä sä näytät sillä lapselle esimerkin kautta. Sillä on ensimmäisenä mainittu nyt tunteiden ylisäätely, mikä tarkoittaa sitä, että me pidetään tunteita loitolla. Me suojellaan lasta omilta tunteilta, ajatellaan, että niin kuin se lapsi ei syystä tai toisesta kestä meidän surua tai pelkoa tai väsymystä tai jotakin muuta. Ehkä tästä on semmoinen tavallinen lausahdus, että kun lapsi kysyy, että niin kuin mikä sulla äiti on, niin sitten vanhempi toteaa sille lapselle, että ei mikään, että äiti on vaan vähän väsynyt. Sillä ikään kuin kuitataan monenlaisia kokemuksia. Ja mä en ole ihan varma, että onko kyse siitä, että me ajatellaan, että se on jotenkin vahingollista ja kuormittavaa lapselle, että hän joutuisi niin kuin kuulemaan, että mitä me oikeasti koetaan. Mutta todennäköisesti se lapsi aistii meistä ne tunteet joka tapauksessa. On aika hämmentävää, että jos lapsi aistii, että me ollaan vaikka surullisia, ja silti me ollaan aika blankkoja, ei näytetä, ei puhuta niitä tunteita, ja lapsella voi olla tosi ristiriitainen olo silloin. Siellä voi pahimmillaan tapahtua myöskin se, että se lapsi alkaa ajattelemaan, että okei, että nämä on sellaisia asioita, mitä tarviikin peitellä. Sitten on alisäätely. Se tarkoittaa sitä, että tunteet ottaa valtaa. Meille kaikille käy niin, että tunteet ottaa valtaa, ne lähtee ohjaa voimakkaasti meidän käyttäytymistä. Ja mä itse ajattelen silleen, että on vähemmän vaarallista ja haitallista lapsen näkökulmasta se, että vanhemmalla silloin tällöin tapahtuu ylilyöntejä, jota pyydetään sitten anteeksi, kuin se, että me sitten vaikka ei näytetä niitä tunteita riittävästi. Tunnesäätelyn näkökulmasta kaikkein tärkein asia niin kuin sekä vanhemmalla, mutta erityisesti lapsilla on se, että me opeteltaisiin tulemaan toimeen niiden tunteiden kanssa. Eli meillä on olemassa monenlaisia tunteita, ja tärkeintä olisi se, että me tutustuttaisiin niihin kaikessa rauhassa. Vanhempi ehkä mallintaa sitä, että ne tunteet on siellä elämässä, niitä näytetään miten niitä säädellään, niistä muistetaan myöskin niin kuin puhua niistä omistakin fiiliksistä, ja autetaan myös lasta siinä.
Voi olla, että se tarvii se kutosluokkalainenkin vielä niin kuin isosti apua sen suhteen, että hän tietäisi, että mikä tämä mun kokemus on. Onko tämä nyt suru vai onko tämä häpeä vai onko tämä ahdistus. Sitten seuraava kohta, tunteiden salliminen. Kysäisepä itseltäsi, että jos on olemassa 6 perustunnetta, jotka luettelen kohta, niin onko ne kaikki sellaisia, mitkä saa näkyä teidän perheessä? Eli ilo, suru, viha, pelko, inho ja hämmennys. Nämä on sellaisia tunteita, joita kutsutaan perustunteiksi. Jo pienellä vauvalla on nämä tunteet ja niihin liittyvät reaktiot olemassa, eli ne on ikään kuin koodattu meidän järjestelmään. Ja me ei voida vältellä näitä tunteita loputtomasti, vaikka ne on epämiellyttäviä. Ehkä kiinnitit huomiota, että siellä on 1 positiivinen tunne ja 5 enemmän ja vähemmän ikävältä tuntuvia tunteita. Ja nyt nämä ikävältä tuntuvatkin tunteet on iso osa meidän elämää. Ja olisi kauhean tärkeää sen lapsen näkökulmasta, että hän saisi tutustua niihin, hän saisi opetella näyttämään niitä, hän opettelisi säätelemään niitä ja ennen kaikkea sitten sä vanhemman roolissa sallisit, että se kiukkukin kuuluu elämään. Kaikki muukin kuuluu elämään. Me saadaan olla heikkoja, me saadaan pelätä. Ja sitten kaikki muut tunnesanat, mitä tiedät, niin ne on enemmän ja vähemmän sekoitus näitä tunteita. Eli riittää aivan hyvin, kun pohtii näitä 6 perustunnetta. Viimeinen kohta, minkä haluan mainita tällä videolla, on se, että opeta lapsellesi pitkäjänteisyyttä. Tämä on sellainen, mitä mä haluan korostaa niin kuin kaikessa siinä työssä, mitä mä perhepsykoterapeuttina teen. Eli kun lapsi oppii ponnistelemaan asioiden eteen, eli se, että häneltä vaaditaan läksyjen tekeminen, koulun hoitaminen, se, että hän joutuu tekemään niin kuin kotihommat, se, että hän sitoutuu harrastukseen, mennään sinne välillä, vaikka ei siltä oikein tuntuiskaan, ei toki silleen, että lähdetään niin kuin pitkäaikaisesti mitenkään pakottamaan, mutta se, että lapsella on velvollisuuksia elämässä. Se, että jos ajatellaan nyt alakouluikäisistä ja ollaan siellä 3. luokasta ylöspäin, niin oikeasti heiltä voi jo niin kuin olettaa, että he hoitaa ison osan lumihommista. He hoitaa niin kuin monia muita juttuja, mikä helpottaa sun elämää. Ja he oppii niitä asioita, millä he sietää epämukavia asioita, he sietää epämukavia olotiloja, he sietää sitä, että he joutuu tekemään niin kuin tylsiä asioita, toistamaan jopa sellaisia asioita, mikä monelle lapselle on tänä hetkellä vaikeaa. Eli tylsyyden sietäminen ja semmoisen niin kuin toistuvien asioiden tekeminen, mikä tuntuu niin kuin plää. Ja pidemmän päälle, kun lapsi oppii sietämään epämukavuutta, niin tapahtuu myös se, että hän sietää niitä epämukavia tunteita paremmin. Ja pitkällä aikavälillä, kun hän oppii ponnistelemaan asioiden eteen ja ymmärtää, että elämään kuuluu myöskin ne haastavat tunteet, ne haastavat tilanteet, meillä tulee paljon pettymyksiä elämässä vastaan, monia hankalia asioita, niin hän ei lannistu ja lamaannu niiden kohdalla. Vähän pystyy ajattelemaan, että okei, nyt tuntuu pahalta, mutta mä selviin tästä.